eli harso maitokakkataitoksella. Perus origamitaitos tässä harsossa ja sitten vastasyntynyt tähän päälle. Harso vedetään tänne masun päälle. Sen jälkeen aletaan tehdä tätä maitokakkapussia. Eli nyt otetaan ja aletaan ihan pieniä tämmöisiä taitoksia, laskoksia tehdä tähän reiden ympärille. Ja tää käydään napakasti läpi tää koko reisi ja vielä tästä päältäkin vedetään napakasti. Ja sitten tää harso vedetään tänne toiselle puolelle. Ja sitten otetaan tää toinen puoli ja tehdään tänne ihan sama juttu. Eli tämmöisiä napakoita laskoksia ja sitten vedetään tiukalle toi harso tosta. Eli tonne jää vielä yksi laskos ja sitten tää harso työnnetään tonne alle. Näin. Tähän ei tarvii nyt sitten kyllä enää kiinnitykseksi mitään näpsyä tai muuta. Että tähän saa jäädä tältä aika korkealle, koska vastasyntyneillä nuo kaikki kuoret ja villahousutkin on korkeita. Mutta tärkeintä on se, että tänne ei jää semmoista suoraa putkea. Näin, mistä se kakka voisi tulla ulos, vaan että se on taiteltu tonne napakasti piiloon se putki. Ja näiden taitosten olisi tarkoitus siis estää se, että se maitokakka sieltä lirahtaa sitten kuorelle tai villahousuille. Ja täällä meillä olisi tällaiset maailman sypeimmät villahousut, jotka tähän nyt voisi laittaa sitten vauvalle kuoreksi ja huolehtia vaan, että se koko harso jää sinne kuoren sisään, niin ei sitten kosteus johdu noihin päällivaatteisiin.